Oi oi, nyt on herätty uuteen päivään ja mä oon menossa katsastamaan tätä Crownia. Leima meni pitkäksi pari päivää sitten ja huomasin eilen vasta ja varasin ajan tosiaan tälle päivälle ja menen nyt heti ennen duunia aamulla. Katsotaan mikä kohtalo sitten tämän Crownin osalta on. Joo, eli Kehän autokatsastuksen Ylästöön saavuin justiinsa ja... No niin, siitä Crowni menee nyt seuraavaksi sitten työn alle. Katsastuksen osalta ei ollut tosiaan mitään poikkeavaa. Täällä ehitti rullaa jo vuodessa yli 30 tonnia ja mä oon yllättynyt miten hyvässä kondiksessa tämä auto on. Lähinnä mulla on ollut vaan se vesipumpun vaihto siihen ja eteen jarrupalat. Ei niinku mitään muuta. Mä käyn hakemaan vielä kupi kahvia ja sitten hakeen noin autopaperit ja lähden jatkan duunia. Voisi miettiä sitten, jos tämän videon aikana jopa saataisiin toi lattia jollain määrin tehty. Eli käytännössä seuraava askel on, että lattia putsataan, imuroidaan. Ja sitten on ajatus tosiaan, että mä lähden laittaa legendin kolikkomattoa tuon lattia. Mä kävin silloin aikaisemmin tää pari viikon sisään hakemassa Etralta sitä. Joo, eli otin vähän listoja pois reunasta, koska niitä lattialaattoja kun tulee laitettua, niin ne tulee tehty tuo reunaa pitkin. Ja sitten lista tulee päälle. Ja kaikki pahimmat sotkut on nyt kerätty tosta säkkiin ja putsattu. Ja sitten olisi käytännössä niinku imurointiin vaille vielä, eli pinta siistiksi. Ei sen oikeastaan muuta kuin imuroimaa vaan. Joo, eli tää kaivo on kohta tosiaan. Tohon mä nyt merkkasin vähän alustavasti tolle viivoilla, mistä se leikataan auki. Mulla tässä peltisakset ja näillä mä vaan muotoilen tän reunan tuohon. Ja sit kaikki palat, mitkä tähän ympärille tulee, ne sama homma. Joo, eli tossa on leikattua palaa ja se on tosta sitten pyöristetty. Ja seuraavaksi yksi pala tähän ja siitä sama homma. Pala pois ja laatta kiinni. Joo, eli tässä näitä lattialaattoja on nyt aika lailla laitettu ja Benkku siinä jeesaamassa mua. Näin helppoa tää on. Et shakkikuviolla me tossa näitä laitetaan ja näähän laitetaan sitten tälleen päällekkäin vähän niinku palapelit. Ja sit painetaan ne tohon toisiinsa kiinni. Tosi helppo hommaa näitä asentaa. Ja tätä legendi kolikkomattoa saa siis monissa eri väreissä. Muun muassa vaikka punaista, mutta itse halusin tummaa kuosia tähän lattiaan. Eli tumma harmaa ja mustaa kuosilla mennään tässä. Onnistuu ihan 4-vuotiaalta lapsiltakin. Että pienellä avustuksella. Hyvä Benkku. Siinä on kahdella sivulla noi ja toisella puolella moinen. Ja tää tulee tällä tähän ja painetaan sitten kiinni. Itse on saanut ihan käsillä painamalla tai sitten taltan päällä on koputellut muutamat kohdat. Noin. Samalla tavalla koko lattia tässä on vedetty. Tähän tulee tämmöisellä kynnyksellä olemaa hengailutasanne. Ja mä annan ton muovimaton tuossa olla. Mä en näe syytä, miksi mä ottaisin sen nyt tästä sitten pois. Se saa olla siinä ja nää laitetaan sitten siihen päälle. Ja mä ajattelin sitä kuvioa lähteä jatkaa sillä lailla, että kun tässä on musta, niin se harmaa jatkuu tosta. Ja sitten tuohon leikataan sopivat palat ja se lähtee siitä samaa rataa siitä eteenpäin.
sillisaksilla leikannut noita reunapaloja tuosta sopivaksi ja aika lailla tänne on kaikki vedetty ja tästä tasanteelta kaksi palaa vielä tonne. Sitten on tämän tasanteen kohdalta vedetty kokonaan tuo lattia ja sitten on vielä tonne noi reunat tehdään. Eli samalla tavalla tuota palaavaa leikkaamalla, tässä mulla on leikattu niinku valmiiksi ja riippuu nyt miten näitä on lähtenyt latomaan, mutta nyt pystyy laittaa tonne kätevästi. Eli pujottaa tonne väliin. Tosta se sitten painetaan tonne. Se on niinku siihen kiinnitetty ja tohon vielä sopiva pala leikata. Tän tasanteen osalta on kaikki reunat ja palat laiteltu. Noita reunalaattoja kun tuli tosta leikeltyyn, niin jäi tämmösiä jämäpaloja. Ja näitä jämäpaloja mä saan sitten käytetty täällä seinustalla, kun toi on aika kapea suikalle mikä tuohon menee. Niin näistä pystyy sitten vielä ottaa pois ja laittaa siihen paikalleen. Siihen mä oon kaksi reunimaista laittanut ja noista mä laitan sitten seuraavat. Ja niin paljon kun mulla on niitä jämäpaloja, niin paljon käytetään niitä myös hyödyksi. Ja sit rupee olemaan jo lattian osalta niin kuin tehty. Ja mun mielestä näyttää tosi hyvältä. Pitää mopata vielä toi lattia puhtaaks tosta. Se on niinku moppausta vaille ja viimeistelyä vaille vielä noiden reunojen osalta. Ja eli chaserin otin nyt tuohon sisälle ja nosturin itse asiassa laitoin tuossa tilaukseen ja se saapuu tuossa jossain vaiheessa sitten, eli matala nostin on tulossa, katsotaan sitä sitten tarkemmin ja se tulee just tuohon paikkaan sitten ja hyvin mahtuu, siinä mahtuu hyvin tekemään, sivuilla on hyvin tilaa. Ja tähän ei ole tulossa mitään kaappia niin kuin näille sivuille. Ja mulla on ajatus tehdä sillä, että saisi mahdollisesti säästettyä neliöitä hyvin. Eli kaapit tulisi niin kuin tähän kohtaan, siihen tulisi sitten taso päälle ja siinä säästää sitä neliöitä. Eli toi kaidehomma tulee tuosta pois, niin siihen saadaan nätisti. Katsotaan sitten miten toteutetaan se. Tähän tulee sitten korkeimmat peltikaapit säilytystä varten. Lattia kokonaisuudessaan nyt tehty ja törkeen hyvän näköinen. Ja heittäkää ihmeessä kommenttia, että miltä näyttää teidän silmiin. Mun mielestä on tosi hyvän näköinen ja tuo semmoista tunnelmaa tähän talliin. Ja itse lattiaa mä ajattelin aluksi vaihtoehtoja, että olisiko sitä epoksilattiaa lähtenyt tekemään, mutta siinä on niin monta niin kuin vaihetta ja mun mielestä se kuulostaa aika työläältä, jos verrataan siihen, että mä voin vaan laittaa laattoja tälleen niin kuin yhteen ja hakea siitä semmoista kuviointia ja mun mielestä se on törkeä paljon paremman näköinen. Mut joo, mä en itse jaksanut lähteä siihen, että mä olisin lähtenyt tekemään epoksilattiaa tähän. Mun mielestä tää on vaan makee. Tosiaan tästä tulee se clean talli, eli koitan pitää tän aina mahdollisimman puhtaana ja siistinä. Mut joo, tätä kuviointia voi ihan itse päättää. Mä aluksi ajattelin, että olisiko tehnyt jonkun BM-logon tai olisiko tehnyt ton autopaikan niinku yksiväriseksi ja muut olisi sitten ruutukuosilla. Mut se on paljon helpompi sitten niinku ajatuksen tasolla jakaa toi laattamäärä, ei tarvii niin paljon miettiä. Eli ostaa 50-50, niin menee tasamäärä sitten sitä. Ja näitä reunapaloja kun joutuu leikkaamaan, niin sitä toista puolta on sitten hyvin saanut hyödynnetty taas toisella puolella. Niin ei tule mitään ylimääräisiä niin kuin hukkapaloja, eli pystyy käyttämään aika hyvin. Katsotaan miten tämä etenee tästä sitten. Ja tässä olisi niin kuin kokonaisuudessaan nyt alustavaa kuvaa tästä autotallista. Mut joo, eipä tähän hätää oikeastaan muuta. Mä kiitän kun katsoit videon ja viikon päästä uusi setti. Laita peukku videolle, tilaa kanava jos et ole vielä tilannut ja minä kiitän ja nähdään taas viikon päästä ja se on täältä morjes.